Drame siellä, mutta vaikea jahtaa. Samon jälleen sieltä ja saman tien sitten Onka voittaa kaksin kamppailun ja näin lähtee sitten Ollaset vastaan iskemään, mutta kyllä Vasaran oppi on ollut hyvä. Saman tien kun tilanteen vaihto tulee, niin saman tien päästä ja nyt tulee ensimmäinen paikka ja sieltä tulee ensimmäinen maali. Loistava kantapää tiputus sieltä ja näin sitten. Siinä ei kauaa sitten nokka tuhistu, kun Honka pistää palloa maaliin ja olihan hieno naamon sisään tulo sinne sisälle. Lähtee tukemaan sieltä hyvin. Sitä Janssenille. Sitten uudestaan alakerran kautta haetaan Hernandez. Ja Rudakovia myötä ja Kofi näyttää, että mukaan. Ja nyt tulee todella huolimaton syöttö. Ja näinkö sille Kofille tulee se paikka? Ja suoraan syliin napsahtaa siinä. Ja kyllä siinä lahjaa vähän oltiin tarjoamasta oululaisten joukkueelle. Ja siinä olisi jälleen kaksi pelaajaa siellä katsomassa ja hyvin sieltä jälleen pikku neppi tipahtaa Myrtsille ja Myrtsi jatkaa sieltä ja nyt on toinen paikka ja vielä makaa oululaisten puolustajat ja pelastaa tilanteen ja saman tien puretaan. Siinä joutuu kyllä pikkasen jo puuttumaan tuomaristo tähän tilanteeseen, siellä on sen verran tiukkaa taistoa mensalla ja ulospäin kaartuvana sinne yhteen. Toista ja ei, mikä maali! Oi! Se tulee kyllä niin hienosti siihen. Aivan pääsee täydestä juoksusta naulaamaan pallon sinne sisään ja Koske Ville. Siellä rupeaa jo kupjuhla olemaan pystyssä meinaa. Ja näinhän siinä yleensä käy. Tää sieltä sitten varmaan pallo Janssen sitten Eremenko. Jälleen vasemmalla mensa oli jo menossa ihan täysillä. Eremenko ottaa sitten kunnon spurtin ja jälleen määrämittainen pallo sinne laidalle. Ja Pallas pääsee jälleen kokeilemaan 1-1. Lundu, Jokelainen tulee auttaa ja hienosti jälleen. Ja sitten tullaan siihen, joko se on kolmas. Ja hienosti saa, ai jaiku oli lähellä. Janssenilla 1000 taalan paikka ja onko Kallinen sitten se pelaaja, joka saa laitettua sen verran töppöstä väliin. Se oli toinen jo sellainen paikka, että se tulee Janssenille kyllä ihan puoli vahingossa. Siinä pääsee. Tullaan sitten lyhyellä Lundun. Oli itse asiassa mensa jo kolja jälleen saadaan siellä Hernandezin paikka. Oi, Janssenin kiittää. Kyllä nyt tulee sellaista myrkkyä oululaisille, että tämä rupeaa olemaan pikkuhiljaa sitä vaille valmis, että ruvetaan pakkaamaan tavaroita ja miettimään, että mitä tässä oikein, mitä pitää oululaisten tehdä toisella tapaa mennä. Kaikista erikoistilanteista niin kyllä tuntuu, että tällä hetkellä kyllä kiittää honkalaiset ja on vaikea hetki kyllä tällä hetkellä oululaiselle. Ihan köykäinen pieni kumarus ja tiputtaa jälleen palloja omilleen ja millimetrin tarkasti ja sitten lähdetään kääntämään ja sitten lähtee Ulundu ja kirmaisee sieltä ja nyt on karjalaisella kiire. Ulundu, tuleeko keskustaan, löytää toisesta aallosta Jeremenkon. Jeremenko, oi ku oli hyvä yritys. Mutta tämä oli Vuorille kumminkin odotettavissa, mutta kyllä jälleen hyvin vapaasti pääsi sieltä toisesta aallosta Jeremenko tulemaan. Ja tää tänne Koskille ja Koski katselee sieltä, että naamo olisi täällä vapaana. Kyllä kosketuksella lähdetään hakemaan, naamo ottaa pienen tempokuljetuksen. Ja hyvin löytyy Janssen, Wyrtsake ja Riis. Ai, miten hakee hienosti kyllä nyt. Nyt kyllä mensa lukee tilanteen kyllä siihen malliin, että se on 4-0 ja eiköhän tämä rupea ole siltä osin kyllä selvä. Nyt on kyllä oululaisten kyllä tehtävä niin isot muutokset, että ei auta mikään. Ja se on vähän niin kuin tuossa on puhetta ollut kyllä.
Ai miten hienosti jälleen käy hakemassa naamu sieltä pallon pois. Paini jatkuu edelleen. Laine tulee siihen Jeremenko. Krebs. Jeremenko. Ja jatkoo sinne taustalle ja sitten haetaan. Miten ollaan? Aiku oli lähellä. Hapi tulee sieltä. Se oli siellä hakemassa, eikä Musinga oli hakemassa siellä. Kallinen. Puolen vaihto. Pallas. Lähtee haastamaan, sitten matalana tullaan. Alueen sisällä Jokelainen hyvällä kahdella kosketuksella ja sivuverkko heilahtaa. Ja sitten Hernandez tiputtaa siihen Krebsille. Krebs katselee sieltä jälleen linjan taakse. Ja sen on menossa, Colin pitää tämän tilanteen hallussa. No ja sieltä se tulee, se paikka sitten toista haetaan, mutta ei tule. Nyt kyllä Ward hoitaa tyylikkäästi tilanteen. Tainio. Honka saa pallo ja sitten rauhassa ollaan jo taas tultu 30 metriä ylöspäin. Ja nyt tulee tilaa lähteä siellä. Saarikivi näyttää, että tänne näin. Ja ykkösellä haltuun liike keskustaa sitten hyvää käyttöä. Nyt tulee Musingan paikka. Ja Musinga saa jalan vapaaksi. Ja loistava Wardin torjunta. Ja uudestaan kun Musinga tulee, ei pääse maa Forströmiin. Ja jatkopaineella sitten Aalto. Kavasarolla tiputtaa sieltä ja kyllä yleisö tykkää. Ja sitten jälleen, nyt pyörii jälleen Hongan peli siihen malliin, että se on kohta ajan kysymys, missä vaiheessa lukemat vaihdetaan 5-0. Maltilla jälleen tiputetaan siihen, joko luuskaltaa vähän kauempaakin lähtee tarjoilemaan sieltä. Ward tulee, Ortiz tekee hyvän juoksun. Ja hyvä kääntö naamolle tänne laitaan. Ortiz. Hyvä taustajuoksu ja jälleen sieltä lähtee tämä pikakiituri. Ja saa tiputettua sinne 11. Joko nyt he lähtää? Ei vieläkään. Musingalla on sieltä kaveriartiossa Sarkki pistää Laineelle juoksupallo ja sieltä taustalta tulee jälleen Jansseni tarjoilee ja sitten haetaan ja kyllähän sieltä varmaan sitten tulee. Ei tule pilkkua siitä vaan siellä Ward jälleen pitkällä heitolla likin ja silleen. Ei millään pääse ja sitten siellä käy Jortti riistämässä ja pistää pallon 5-0 ja kuten mainitsin jo aikoja muutama hetki sitten, että jännä laji tämä kyllä on ollut. Oululaiset on painanut osittain välillä peliä toiseen päätyyn ja sen jälkeen Honka päättää, että jaha, käydäänpä tekemässä maalia. Se on 5-0 ja se on melkein sitten sillä ja on ollut varmasti jo pitemmän aikaakin taputeltuna. Hyvin siellä Krebs käy vaan hakemassa ja näin se homma on selvä. Sitten ei kasta sanaa on. Ja kolme tähden pelaajan pankitaan aina. Honka 26, Jari Naalo.